Tervehdys arvoisat katsojat. Luminen, tuulinen päivä tänään. Ja nyt testaamme GoPro-ominaisuuksia. Mulla siinä yhdessä aamuajelussa oli HDR-säätö tässä kamerassa ja nyt mä laitoin standardille. Se veti se HDR vähän siniseksi kuva ja katsotaan nyt sitten jälkikäteen mitä tämä näyttää. Ja tosiaan olemme tässä Lielahdessa ja eräs katsoja pyysi, että voisinko joku kerta kun tänne päin ajelen, niin kuvata sen Meesa-kadun. Ja tehdään se nyt vaikka sitten tänään ja kivasti on kyllä luntattu. Lauratkin on näköjään käyneet täällä, eli täällä päin Tamperetta on jo aurat liikkunut. Tuolta äsken kun tulin, niin siellä oli kyllä vielä lumisia paikkoja. Tokihan se liittyy aina siitä, tai siis riippuu aina siitä, mitä reittejä ajelee. Lielahden koulu vasemmalla. Ja oikealla Hiedanranta kartano. Joo, tosiaan Meesa-kadun. Katsotaan miten siitä pääsee läpi. Mä en nyt äkkipäitä muista, mutta ehkä se kohta näetään. Ei mulla oikeastaan ollut tarvetta sinne autolla ajaa. Toisaalta mä näen samalla hyviä raitiovaunun kuvauspaikkoja, kun tammikuun alussa alkaa tämä Lentävänniemen linja aukeamaan. Tästä Lentävänniemen suuntaan. Ja käsittääkseni se on heti tämä seuraava se Meesa-katu. Oliko se näin? Ei, tää on Federlein katu. Miten mä ajattelin, että se olisi tässä? No. Tossa oli Meesa-katu oikealle, tonne joo. Se on päättyvä tie. Ehkä tässä tulee se olennainen, mitä hän on halunnut nähdä. Raitiovaunulinja on tässä. Raitiovaunu pysäkki. Minähän ajan ratikkakiskoilla, hei. Nyt vasta hokasin. Katsotaan kuinka pitkälle tätä pitkin nyt pääsee sitten. Ainakaan vielä ei ole tullut ajokieltoon. Tuossa oli tuo leipomo vasemmalla. Siellä on ajokielto. Eli tuonne suoraan ei voi mennä, joten on mentävä tästä. Näin. Toivottavasti täältä nyt pääsee sitten läpi. Kyllä täältä saattaa päästä. Vaan eipä pääse. Onpa mielenkiintoisesti tehty tämä. Ei viitti ajaa jalkokäytävällä. Eli pitää mennä tuosta edellisestä. On hyvä tietää tämäkin, jos joskus täällä joutuu liikkumaan.
Sen mä tiedän, jos tonne alas menee, niin sieltä nyt ei ainakaan pääse yhtään mihin. Eli tästä Leipomon edestä varmaan pääsee. Tässä on toki yksi katu ennen sitä. Pitäisköhän sekin tsekkaa? Ei, päättyvä tie on sekin. Just. Tästä. Siinähän tämä Leipomon tuotteita on sitten. Joo, tässä tuli pieni tämmönen itsellekin pieni tutustumisajo, että miten nämä tiet taas menikään täällä. Tästä mennään oikealle. Vähän narisee. Ei viitti koko ajan Lissabojan nesteeskään ruikkiin tuohon. Mut lunta tulee sillä tavalla jouluisesti niin sanotusti. Tästä Niemen ranta. Näin. Ja nyt me olemme tuolta, missä oli läpikulku kielletty nyt täällä toisella puolella. S-Market Niemen ranta. Ja näin. Kyllä se talvi on saapunut. Täältäkään ei nyt varmastikaan ympäri pääse, mutta tuollahan menee tietysti tuo tie, mutta se on auraamaton niemi. Sinne kyllä lähdetään. Olisikohan tässä jossain ympäri nätisti niin sanotusti. Tässähän voisi olla paikka. Tuolla tietysti pääsee tuo tien. Edessä Näsijärvi. Ei sitä taida kyllä nyt näkyä, mutta siellä se kuitenkin on. Nyt alkaa tulee vähän paksumpaa lunta. Jos nyt näin voi sanoa. Lumisade kiihtyy. Tässä on tietyllä tavalla tämän etuvetoisen auton ilot, ettei niihin jää mäkeen sutimaan. Joo, lumisade yltyy. Jo eräs katsoja halusi nähdä tämän rannan tonne suoraan. Katsotaan nyt miten siellä on aurattu, niin käydään vilkaseen sekin sitten. Täällä on uutta taloa tullut taas viime näkemästä. Katuvalot kyllä se olisi vielä olevan päällä, mutta ups, siinä oli tyroksit lentäneet tien poski. Onkohan täällä aurattu? Uskaltaako sinne lähteä? Kyllä sinne pääsee tietysti, mutta pääseekö sieltä sitten pois myöskin? On siellä jotain autoja, mennään nyt sitten.
mennään nyt sinne. Joo, tää jää pohjasta kiinni vielä. Mut joo, täällä ollaan rannassa. En mä ton pitemmälle kyllä nähdä, koska pieni riski on, että tänne jäädään. Mutta tässä tämänkertainen video.